Hei, tervetuloa Mestari D:n uuteen videoon. Tänään me katsotaan kaikki yksityiskohdat näistä uusista kakkoskauden kuvista. Eli eiköhän aloiteta. Ensimmäisenä tässä on Cole ja Zane, ja ne kattoo jotain luurankotyyppiä. Ja toi taitaa olla se yksi luurankotyyppi sieltä kadonneiden asioiden maasta ekasta kaudesta. Toisena meillä on uusi kuva, missä on Zane ja Cole taas. Ja sitten toi yksi uusi hahmo, joka on joku pinkkihiuksinen. Kolmantena meillä on kuva, jossa on hallinnon jäsen. Ja sillä on nähtävästi toi sama robo, minkä Lloyd varasti hallinnosta. Tässä kuvassa on Wildfire. Ja se on nähtävästi jonkun lohikäärmeen päällä. Ja kattoo huolestuneena näköjään jotain. Taitaa olla se Kyle. Ehkä. Ja viimeisenä on tää kuva, jossa ollaan näköjään pilvivaltakunnassa. Ja siellä näköjään piippaa tai punasta. Tai tausta ainakin punainen. En osaa sanoa.